Moro kaikille, Vade täällä. Kiitos, että liittyit mukaan tähänkin seikkailuun. Nyt tosiaan, kuten viime jakson loppupalaan lupasin, niin ollaan täällä Koillisen lentokentällä ja yleensä suhteellisen täysillä servuilla täällä on, tai no vaikka ei olisikaan täysservu, niin täältä löytyy aika paljon vihamielistä toimintaa. Yleensä nämä lentokentät on vähän sellaisia, että ettei kauheasti kysellä, vaan ammutaan heti kun mahdollista, koska lootti on suhteellisen hyvää yleensä ja ei lähdetä ottamaan minkään tyyppistä riskejä, että menettää täällä tavaransa, joten tuli on aika lailla vapaa. Kuten huomaatte, hahmo on vähän erinäköinen kuin viime jakson lopussa. Tämä johtuu yksinkertaisesti siitä, että lähdin jakson kuvaamisen jälkeen etsimään Mosinin ammua. Sitä ei löytynyt ja peli päätti palkita hyvän etsinnän glitchaamalla mut alas sairaalan katolta. Joten siitä päästiin sitten aika nopeasti aloittamaan alusta koko touhu ja sattukin sopivasti spawnin vierestä tai spawnin läheltä löytymään vihollinen, jolla oli suhteellisen hyvä geari päällä, mutta joka ei osannut ampua sitten yhtään. Sain aika nopeasti sen siitä tapettua ja itse asiassa kaikki kamat, mitä tällä hetkellä on päällä, tulee aika pitkälti sieltä sitten. Tässä itse asiassa nyt odottelen yhtä kaveria linjoille, että olisi joku katsomassa selkää ja oli vähän turvallisempi olo. Ja saapa nähdä. Toivotaan, että lootti on hyvää ja että löytyy jonkun tyyppistä toimintaa, niin kuin yleensä kyllä tältä airstripiltä löytyykin. Katsotaan, mitä lentokentällä on tänään tarjota. Näetkö sitä? Nyt mä alkaa kuumottaa toi kukkula. Alkaa kuumottaa, että joku tulee mun kylkeen. Alkaa kuumottaa, että se hoppas pois. Paljon tosta lähti porukkaa kyllä. Mut silloin tosiaan M4, et en lähtisi ihan suorilta haastamaan. Joo. Ikkunoissa ei näy ainakaan ketään. Näet sä niinku ovelle? En näe ovelle yhtään. Mä kuitenkin tässä mistä lähettiin. Mieli liikkuu, mutta täällä Mosinille ei kauheasti tehdä. Viime kerrasta fiksuuntuneen. Okei, suht huonossa paikassa. Jos joku tulee takaa tai sivusta. Lähden liikkuu vähän sinne päin. Joo. Aurinko paistaa kyllä tuolta kukkulalta aika hyvin silmää, jos siellä on katsomassa. Joo. Katsotaas. Vähän niinku hangareiden eteen ja ACTlle. Ja ikkunoista jonkun verran sisään. Missä nyt? Häh? Missä sä oot nyt? Tästä tän aidan vieressä. Tää niinku länsipuolella. Okei. Nyt vaan alkaa mietittää, että onko se oikeasti hopannut pois. Kyllä mä luulisin. Hirveä läjä lähti lössiin saman tien kun alkoi kudit lentää. Tää on niinku perse, mä asun alla, eiku päällä. Mä liikun. Anna mulle skodei. Ei mulla oo. Anna skodei. Mä voin antaa sulle pistooli, jos sä haluat. Mulla on pistooli.
Käydäänkö lurkki vähän tuolta lähempää? Voidaanhan me käydä. Mennäänkö me vaikka tästä suoraan tohon seinustalle silleen kuumottavasti? Suoraan pellon yli. Surra. Joo. No. Ui saatana. Eikö sä kuulu? Kuulin, mutta mistä vitusta se tuli? En tiedä, mutta me seistään tällä Hyvä, että menty pelloille. reput selässä, että... Mä juoksen takas vähän tänne päin, mä katson jos mä saan se ikkunasta. Onko sulla mitään käryä, mistä se tuli? Ei. Kuulosti aika yksinäiseltä kuudelta. Joten Mosini en kauheasti ihmettelis. Mut jos se oli Mosi, niin se tuli ihan vitun kaukaa. En tulikin. Sä liikut Koska se tuolla meidän takana kalliolla voinut olla joku. Sä liikut vissiin. Mä liikun tässä vähän. Nyt en liiku. Zoomailen kukkulaa. Ui vittu. Ai saatana, täällä kutittelee. Ai vittu. Onks mitään Mä juoksen nyt takaisinpäin. Takaisinpäin mihin? Tänne niinku itäpuolelle. Ei vittu, metsä loppuu. Itäpuolelle. Ja nää mä juoksen takas sinne. Älä nyt mua tuu kutittelee. Mä lähden nyt hei tonne länsimetsään kuule. Ihan aukealta pinkomaan nyt. Okei, mä tuun mukaan. Ei tässä oo mukavaa. Zigzag. Mä sanoisin, että sä katot... tuolla on tommonen aukea. Aika kaukaa yritti, jos lähti täältä kokeilemaan. Mut joo, ei se mikään hyvä ampuja ollutkaan, kun ei osut, oltiin paikallaan. Tää ois kyllä aika greedy lähteä täältä kokeilemaan. Ihan hyvin täältä kyllä näkee, ettei sen puolella. Se on ihan hyvin voinut tästä kyllä osua. Tai yrittää siis. Niinku venaas mitä tästä on. Olisiko tästä joku 500 500 about tohon missä me oltiin. Tuolla juoksee joku. 700 kentällä, missä? Tuolla oikealla. Tuolla menee toi kylä. Se meni puiden taakse. Siellä se menee vieläkin. Tuolla menee pellolla. Nyt ei aukea. Kato tästä suoraan. Tuossa lurkkaa. En osaa yhtään sanoa. Mitä vittiä, se toi zombi? Siis tuolla noin perkeleen kaukana. Joo. Ne on molemmat zombeja. Se on 3 zombeja. Eikö siinä ole 3 jätkää? 3 Unconscious. SKS, kuolit. En. Okei, mä voin vielä herätä tästä. Unconscious tällä hetkellä. Lähde flankkää sitä. Se oli SKS.
Voi mennä hetki. Tuli aika puhdasta osuma. Ylhäällä. Voi perkele, kun... Mitä käry, missä se olisi? Mä juoksin sun ohi. Häh? Mun on pakko mennä paikkaan itteni. Voi vittu, mä sain käydä. Jätkä sanoi, että sä oot vittu. Mä sanoin, että mä nousin. Tajuttamana. Mä sanoin, että mä nousin. Joo, siellä on tosiaan se SKS sitten. Sä juoksit nyt varmaan muun ohi. Vai? Niin. Joo. Mä en tiedä mihin sä jäit. No, paikkaa itteni kuusealle. Nyt mennään kuule tuonne ylämäkeen. Liikuuks? Liikun, punainen reppu. Juu. Juoksen tänne perseeseen. Ei vittu, me metsästetään toi äijä. Kykyjuoksu. Kukaan ei osu meihin. Ei tota kykyjuoksu, vaan tätä. Just tätä. Ollaan niin näkyviä näitten reppujen kanssa. No niin. Mä menen tähän toiseen. Tarvitsis kyllä se hunting. Saappaat. Kirves, jos ei vielä löydy. Tuun sinne. Joo. Täällä ei ollut mitään järkevää. Niin, heitä pari bandage. Joo. Mulla on sit morfiini, jos tulee tarve. Joo. Thanks. Eli. Let's fuck. ACTC näy ketään. Hangaareilla on joku. Onko? Juoksee nyt ensimmäiseen hangaariin. Silloin AC... Onko sul ethän sä mene hangaariin nyt? En. Ihan sun näköinen äijä. takana olevissa puskissa. Ihan sun näköinen äijä. Kelasin, että pitäisikö mun melkein ottaa kuti tonne päin. Laitapa. 300 metriä. ACTC ei näkynyt ketään vai? Ei. Hyvä. Ammun kyllä polvelta, mut eipä se varmaan niin justiinsa. Mä oon nyt niinku Prisonin huudella. Et kumminkaan lentokentän sisällä. En. Okei. Melkein kyllä. Tällä hetkellä oli SKS, joka tuo juoksi. Mennään tästä Prisonille ihan kohta. Joo. No niin. Mä oon tässä niinku Prisonin ovesta joku 10 metriä. Okei, ja sä näet siihen ovelle. Ootas. Okei, tuolta tulee kaveri juoksee hangaareille toinenkin jätkä. Punainen reppu. Se pysähtyy luuttaan, niin mä ammun sitä. Se on kyllä, sille kyllä on asetta. Mun on pakko olla polvella täällä. Okei, nyt kohta eskaloituu. Ai hitto, tää on hyvän näköistä. Ne on vierekkäisissä hangaareissa nämä tyypit, toisella ase toisella ei. Nyt nähdään ihmisluonne tästä, mitä tapahtuu. Sano, jos ne ampuu toiseen, mä menen sinne kanssa. Älä mene vielä. Nyt Joo, toi mutta toinen sitten liikkuu. mähissä. Nyt toi toinen liikkuu tonne ja nyt se huomaa sen toisen. Ei hitto, kun ne meni tonne. Ampuu. Ampu se. Mä liikun sinne päin. Liiku vaan kakkoshangari. Kumpi se näistä on? Kauempi. Kauempi. SKS. Onko se niitä edessä sisällä vai? Sisällä. Näetkö sä mut? Oota. Mä oon ykköshangarilla. Kyljessä. Oota, nyt mä pidän tota silmää. Joo, mä näen sut. Nyt tarkkana se on niinkun, kun sä katot sille kakkoshangarille, niin Joo. Jos sä katot niinku sitä oviaukkoa, niin se niinku vasemman sellaisen jutun takana. Kun siinä on se oviaukko, niin sitten siinä on ne 2 reunustaa siinä seinässä, minkä takan pystyy olemaan. Joo. Nyt sä näet sen selä, sä näet sen selä. Mä ammuin. Ammus. Mä ammuin sitä. Mäkin
Mäkin ammuin. Ammuksä? Ammun. Se on maassa. Onko? On. Ja kuollut. Mä kuolin. Kuolitko? Mitä? Conscious. Mistä tuntuu? Tappuiko se sut? En mä tiedä. Nyt on kyllä Ei se mielenkiintoista. voinut, se oli siellä hangaarissa. Niin oli. Näikö sä sitä edes? En, se tuli selästä. Tää? Niin. Ihan varma siinä kun se putos polville, että tyyli joku jalka poikki tai jotain tällaista. Tai se putos maihin, mut siis... Ei näköjään. Ai. Me en voi ymmärrä, mistä se tuli se toinen. Mä en ois nähnyt ketään toista. Niin. Onko sä varma, että siellä oli joku toinen, koska toi jätkä ampui kyllä sua päin niinku sillä SKS:llä? Niin, hangaarista. Ei Oliko se se, nyt sieltä sisältä. oliko se silleen, että sä et nähnyt sinne vai? Joo. Siis se meni sinne sisällä. Hangaariin. Okei. Ja mä en nähnyt ketään siinä vaiheessa, sitten sieltä tuli. Oliko se seinäskin? Koska tässä on se glitchi, että jos sä oot ihan seinäskin, niin se saattaa näkyä palaneen sille toiselle puolelle, mitä voi ampua. Ai jaa, en mä tiedä. Nouses nyt pelkällä. Mun pitäis kyllä melkein tulla paikkaa sut, koska muuten sä kuolet. Pitäiskö? Juokse vaan. Suoraan läpi kentästä. Nyt on. Mä heräsin. Ai vittu. Paikkaamaan. Mä juoksen tonne hangarien takaa prisonille. Joo, juokse vaan. Tai kurkkaa itse asiassa tonne hangaariin sisään. Kato, eikö kurkkaa vaan, älä sillä se niinku kuulla. Koska se salee loggaa ulos siellä. Onko siellä ketään? Ei oo näkynyt. On! Taas tajuto. Mitä? Täällä se kyttää. Se oli maassa makas siellä ihan perällä oikeassa kulmassa. Oikeesti? Mä oon tajuton tossa nyt taas. Vittu. Nyt se on pakko tulla paikkaan, mut kyllä. Perseen suti! Mä heräsin jo. Heräsitkö? Joo, enkä edes bleedaa. Nätti. Nyt älä mene kurkkiin, mä menen ite No ottaa sen sieltä. Se on siellä niinku siis oikeassa kulmassa makaamassa. Hyvä, tää on loistava, ei oo battle. Tai ei loggaa pois kumminkaan. Missä sä oot nyt? Tässä keskellä kenttää. Okei, se näkyy sit kohta siitä. Toivottavasti. Mä menen tähän toiseen hangaariin sisälle, vittu mä vähän safkaan. Pakko saada helaamaan tän. Hitto tää tähtäin on perseestä. Joo, mä näen sen. Ei jumalauta. Mä juon ja mua tähdätään. Se on minä! Mitä sä sanot, että sä näet sen? Niin, mä näin sen tosta kun mä juoksin ohi. Nyt Ai se jaa. kyllä vaihtoi paikkaa. Painkilleri. Kaikki mun tavarat on melkein ruinedi. Tarvitsin sut kattoo tätä toista puolta. Mä katon nyt tota vasenta kulmaa.
Mä veikkaan, että se muuten vaan loggas. Mä veikkaan, että se istui siinä vaiheessa, kun mä juoksin tosta. Kurkkaassa sinne sisään. Oon tässä ihan. Se ei oo siinä, kato oikea puoli. Paska äijä, se loggas ulos. Luuttaa No, meitä ei. vahtiin. No niin, mä tarvii uuden helmetin, koska toi on ruined. Osu mua päähän sit vissiin. SKS, mutta jos sulla oli kypärä, niin nättiä. Housut on ruined, voi moro. Ei, kun se keräs kaiken tältä talteen, tietenkin. Hyvä äijää. Nää on oikeesti niin ärsyttäviä pelaajia, jotka ei uskalla kattaa sitä tilannetta loppuun asti. Mulla on oma reppuutos, mulla on No ei mulla ole kun nämä TTSK-housut, jotka on rikki. Ruined. Ai ruined. Joo. Parasiittaa. Mä menen sisään. Toi on muuten SMS-ovikin. Ai niin. Tää on erittäin näppärä, jos sä oot tuolla ylhäällä ja sä tiedät, että tässä alhaalla on, niin tuu tähän, se ei pysty ampumaan näitten portaiden läpi. Pieni tippi. Oh, vihollinen. Mitä missä? Hangari takana. Mä lähden ulos. Okei. Peräs. Täällä oli ihan itsemurhaa. Mihinpä sä menit? Hangarin taakse näen nyt, mä menen tätä aidon viertä. Mä olen tuossa hangarien välissä. Tai sit on kulman takana tossa. On peräs. Kelppa sille hangarin toiselle. Ei, tossa oikealla, meidän oikealla. 2. Mä pudotin toisen. Mä osuin toiseen. Se on täällä. Double tap. Toi jumistos. Mä tapoin tän toisen. Vaan double tappei siihen. Joo, mä tässä bleedaa aika hyvin tuolla. Missä oli? Se täällä ATC:llä päin. Siinä jossain. Näkyyks? Ei. Tässä se on. Mitä? Tässä se on. Tossa, sisään, me toiselta puolelta. Me toiselta puolelta. Se bleedaa siellä ihan reippaasti. Sillä on ase. Ei täällä oo toista puolta. Eikö on? Ei! Mä kuolin. Se oli tullut ulos sieltä. Joo. Vittu mäkin kuolin, mä olin vaihtamassa asetta. Perseen suti. Oho. Oi että, tää on kyllä hito hauska tää livestrippi. Ai. Mä niin sytyn tähän. Joo, nyt taukoa. Jees, palataan moro. Joo, moi.